Ohjaamossa kohtaamme päivittäin nuoria, joilla jokaisella on erilaiset lähtökohdat. Tuen tarve vaihtelee työelämän asioista opintoihin, jaksamiseen ja arjen hallintaan. Jokaisen tarina on omanlaisensa. Tähtäämme yhdessä nuoren kanssa siihen, että hänen kokonaisvaltainen hyvinvointinsa lisääntyisi, omat vahvuudet ja voimavarat löytyisi ja vahvistuisi sekä oma suunta elämässä selkiytyisi. Oskari Valli kertoo oman tarinansa ja miten hän sai Ohjaamosta tukea eri elämänvaiheissaan. Mä oon Oskari Valli ja ala-asteen jälkeen muutettiin sit vasta Poriin, että sitten todella niinku sellainen suuri muutos ja osittain kipeä ja silleen, että yläaste ei ollut mun niinku parasta aikaa, mutta opettavaista. Mulla tuli epilepsia joskus hyvin pienenä. Itse en muista edes niinku näistä ensimmäisistä vuosista ei tietenkään juuri mitään, mutta olisiko se ollut joskus 1-vuotiaana, kun mulla tuli ensimmäinen kohtaus ja sit se normaali arki pienenä ei ollut niinku normaali. Monen vuoden jälkeen sitten kun tultiin vuoteen 14-15, tehtiin kaikennäköisiä kokeita ja testejä ja ärsytettiin sitä, että yritettiin saada sitä kohtausta aikaiseksi ja sitten loppupeleissä saatiin ne aikaiseksi ja sitten saatiin niinku selville, missä se kohtauspesäke on ja se oli niinku lähimuistissa. Sitten mä sain sitä kautta paljon selityksiä myös siihen, niinku, että miksi yläasteesta oli varsinkin mulle niin vaikeeta ja ylipäätään koulukäyminen on ollut mulle niin vaikeeta. Mä oon Marko Lundenius ja mä vastaan pääasiassa meidän markkinoinnista ja sisäisistä verkostoista. Ohjaamot koko palvelut yhteen paikkaan, eli kun nuori tulee meille, niin hän saa samasta paikasta mahdollisimman laajan palveluvalikoiman, eli häntä ei niin sanotusti luukuteta luukulta luukulta. Eli kun nuori tulee meille, niin hän ei tarvitse tietää, mihin hän on tulossa, millä asialla on tulossa. Tämä palvelu on maksutonta ja meille ei tarvitse varata aikaa etukäteen. Mä opettiin luistelemaan joskus 1-2-vuotiaana jo. Mutta jääkiekon mä olisin halunnut aloittaa oliko sit jo joskus neljän niinku vanhena, mutta vanhemmat ei just epilepsian takia niinku antanut mun aloittaa niin aikaisin. Mutta sitten se tuli josko just siinä jossain 4-5 vuoden ikäisenä, kun pääsin sitten korttelikiekkoon mukaan ja siitä lähtien sitten pelasin. Meni Kokkolaan Hermekseen pelaamaan ja sitten niin aloitin siellä kauden normaalisti ja se oli vaikea kausi niin muutenkin, mutta sitten loppuvuodesta korona just niin silleen keskeytti kauden ja sitten tuli lomautukset, ei tullut niin palkkaa. Se viimeistä ehkä pysäytti sitten niin itsen siihen, että se oli niin epävarmaa sitten, että miten jääkiekko jatkuu, milloin jatkuu ja miten se jatkuu. Ja siinä aikana sitten oli kerinyt miettiä, että kyllä tämä jääkiekko taisi olla sitten mun osalta tässä. Mä oon Jyrämön Sari ja mä toimin täällä Ohjaamolla TE-asiantuntijana Porin seudun työllisyyden kuntakokeilussa. Tapaan nuoria, myös työttömiä ja opiskelijoita, työvoiman ulkopuolella olevia. Viime aikoina on käynyt jonkin verran myös noita vastavalmistuneita, eli toisen asteen oppilaitoksista valmistuneet nuoria. Osa on asioinut yksin ja on tavallaan ihan ok lähtee työmarkkinoille, että tarvii ehkä vähän tsemppiä ja tukemista siinä työhakuasioissa. Monet nuoret on sanonut, kun täällä on niin kiva asioida, kun täällä on semmoinen rento tunnelma. Saatetaan tarvita useampikin siihen päivystäjiä samanaikaisesti, niin jonkun kanssa asia hoidetaan nopeasti ja sitten jatketaan toisen kanssa. Ja tosi hyvä, että me saamme käyttää päivystäjiä.
päätin se, että niinku, et lähden sit niinku hakemaan kouluun, mikä oli tietysti todella vaikea päätös itsellä niinku just tästäkin syystä, että niinku, et mulla ei ole koulumaailmasta ollut sit oikeastaan niinku hirveän hyviä kokemuksia ja sit tarvii siihen tosi paljon tukea, mitä saisit just esimerkiksi täältä niinku Ohjaamolta. Se oli sellainen käänteen tekemä kohta kyllä myös omassa elämässä. Tosiaan piti tehdä tämä suunnitelma, että miten sitten siinä kouluun päästään, koska mä oon monta vuotta jäljessä niinku porukkaa sitten varmasti, ketä siinä hakee, koska ei ole lukiotaustaa. Ja kun varasin loppupeleissä pääsi sisään, se oli niinku itselle todella suuri yllätyskin jopa, että miten sitten niinku pääsi. Mutta se oli myös sellainen tietynlainen palkinto, mutta sitten seuraava pelko oli se, että miten mä kuitenkin sit pärjään tässä maailmassa, niinku tässä ammattikorkeakoulun maailmassa, mutta normaalissa tahdissa olla ja en ole jäänyt jälkeen ja se oli itse sellainen todella merkittävä asia. Niin kuin tasaisin väliin mä oon käynyt erityisopettajan kanssa niin juttelemassa ja niin ollaan seurattu mun edistymistä niin opinnoissa. Ja tietysti täältä on saanut niin myös henkistä tukea just niin vaikeina aikoina. Koululta on tullut tietty tuki, mutta sitten täältäkin on myös hyvin merkittävä sellainen henkinen tuki. Et se on mun mielestä sellainen merkittävä asia, että uskaltaa tehdä, koska mä näen silleen, että ei haittaa vaikka epäonnistua, että siitä vaan opitaan sitten. Et ei varmasti tarvitse olla yksin niiden asioiden kanssa, kun itsenikään ei ole tarvinnut minkään asioiden kanssa olla yksin oikeastaan, että aina on löytynyt jotain, ketä haluaa auttaa. Ja nyt on itse sellaisessa tilanteessa, että itse haluaa auttaa ehkä just muita. Mä oon Heli Huhtaniemi-Valli ja oon Oskarin äiti. Oskari on hyvin vahva, päättäväinen ja määrätietoinen nuori mies ja hänellä ei koskaan kelpaa vastaus, jos sanoo joo tai ei. Hän haluaa aina, että asiat perustellaan ja että asioista keskustellaan monipuolisesti ja huomioidaan monennäköisiä erilaisia vaihtoehtoja. Ja Oskari on sellainen, että hän haluaa tietää ja oppia ja hän haastaa. Ja minut äitinä aika monta kertaa on haastanut keskusteluissa. Ohjaamo on ollut sillä tavalla Oskarille kyllä todella tärkeä paikka, että siellä hän on saanut puhua niistä omista asioistaan ihmisten kanssa, joilla on ammattitaitoa ja osaamista. Mä luulisin, että Ohjaamolla on myöskin Oskarin ammatillisessa mielessä jonkinnäköinen rooli. Ja täällä Ohjaamolla hän on saanut sitä apua ja tukea siihen, että hän on myös sitä kautta saanut luottamusta itseensä ja omaa osaamiseensa ja pärjäämiseensä lääketieteen ja lääkäreiden lisäksi myöskin. Mutta täällä on ollut valtava merkitys ja on tänä päivänäkin valtava merkitys hänen elämässään. Yleisesti voimavaroja, mitä mä arjessa kohtaan vaikeita hetkiä ja semmoista välillä ahdistuneisuutta, erilaisia tunteita, sellaisia vähän periaatteessa negatiivisiakin tunteita. Treenaaminen on hyvin tärkeä. Sen fyysinen rasitus auttaa mua ehkä tietyllä tavalla myös käsittelemään jotain negatiivisia tunteita ja sitten toinen paikka on just tämä Ohjaamo. Et siinä on kaksi semmoista merkittävää tukipilaria, mitä mä käsittelen erilaisia asioita. Kyllä mä kaikkien näiden kokemusten jälkeen, mitä itsekin tässä minkä kanssa on kipuillut, mitä ikin sit onkaan sit milloinkin mielen päällä. Ohjaamo on mun merkittävä paikka, että viikoittain ainakin kerran viikossa käyn. Olisi meillä varmasti paljon hankalampaa ilman silleen Ohjaamoon, koska tosiaan just kaikki nämä asiatkin, mitä mä itse henkilökohtaisesti käynyt läpi tähän asti sen elämäni aikana, niin kyllä täältä on saanut apua kaikkiin noihin. Ja semmoista ymmärrystä. Mä oon Jaana Teponoja, ohjaamotyöntekijä, eli teen täällä asiakastyötä, tilastoja, raportteja ja taloutta. Meillä on käytössä tämmöinen ohjaamotilastot.fi, eli tämmöinen sovellus, mikä on kävijätilastointia varten. Sitä kautta tietenkin katsotaan kävijämääriä ja vähän niitä aihealueita ja muita, että mitä sitten milloinkin on ja pystyy sieltä ottamaan. Ja sen lisäksi meillä myöskin on käytössä tämmöiset vahvat siirtymät.
jos pystytään nyt todentamaan, että joku on saanut sen opiskelupaikan tai työpaikan, niin ne pyritään merkkaamaan erikseen ja niiden avulla sitten katsotaan julkisen talouden säästöjä. Mä oon siis Jenni ja mä oon täällä Ohjaamon kuraattorina ja Ohjaamon periaatteiden mukaisesti mulle ei tarvi varata aikaa, eli nuori voi tulla keskustelemaan ovesta sisälle ilman ajanvarausta ja meidän palvelut on kaikki maksuttomia. Ja mä tarjoan siis keskusteluapua alle 30-vuotiaille nuorille. Mä sain kuulla Ohjaamosta mun perheeltä ja he kehotti tulla käymään. Ja sitten jonkun ajan päästä mä niinku tulin sit käymään ensimmäisen kerran Jennillä, mutta sitä ennen mä oon kuitenkin sit käynyt jo niinku Kelan kanssa asioimassa joskus varmaan ensimmäisen kerran joskus 2018 aikoina. Et ei ole niinku itsellä tullut sellaista korkeat kynnystä tähän. Totta kai ensimmäinen kerta oli se korkein kynnys. Et luontevalta se kuitenkin silti tuntui, koska huomasi, että tarvii apua, niin sitten se niinku itsellään myöntäminen ehkä se kuitenkin kaikista vaikein asia. Mutta niinku, tänne on vaan helppo tulla. Niin varmaan tässä Ohjaamossa se semmoinen ajanvarauksettomuus. Sä voit tulla, kun susta siltä tuntuu, ja se sopii sun aikatauluun. Ja sit jos sä tulet mulle, niin sä tiedät, milloin mä täällä oon. Tiesin, että täältä saa niinku keskustelua apua. Ja sit kun oli lopettanut jääkiekon ja oli elämänvaiheessa oli sellainen muutosvaihe, sitten ehkä tarvii semmoista keskustelua apua siihen niinku tiettyjen asioiden käsittelemiseen, niin se niinku, sen takia mä tulin. Sulla on aina ollut vahva itsetunto. Joo. Mutta mun mielestä ehkä vielä, jos se on mahdollista, niin se on kyllä niinku vielä selkeämmin niinku vahvistunut. Joo. Ja varsinkin siinä kohtaa, kun sä huomasit, että sä pärjäät todellakin opiskelussa. Joo, kyllä. Eli niitä keskeisiä semmosia ehkä niinku läpipurtoja tai keskeisiä isoja hetkiä, niin sit se, kun sä pääsit opiskelemaan, Kyllä. se oli iso. Joo. Ja sitten ihmissuhteissa, kun niistä ollaan paljon keskusteltu ja niitä ollaan yhdessä työstetty, niin sitten tavallaan se, että sit, niissä on välillä ylä- ja alamäkin, tavallaan, että niistä pääsee myöskin eteenpäin. Kyllä. Että ne tunteet ja ajatukset, niin niiden kanssa pystyy olemaan ja pystyy muuttamaan sen, että pärjää tunteiden ja ajatusten kanssa ja pääsee niissä ihmissuhteissa ajatuksissa eteenpäin. Sä pärjää tosi hyvin. Joo. Ja varsinkin toisen vuoden keväällä, niin että sä olit jo tottunut siihen, että sä tiedät, että sieltä tulee ne deadline, että sieltä tulee se summa, otetaan niitä tehtäviä, niin toisen vuonna sussa on näkynyt ihan valtava muutos opiskelija identiteetin kanssa. Joo, kyllä se on itsekin tuntunut, että ei ole sellaista painetta enää tehdä tai niissä deadlineissa, kun tietää, että selvii. No, mä oon opiskellut 2 vuotta nyt liiketaloutta tässä SAMKilla ja mulla on jäljellä suurin piirtein 1,5 vuotta vielä, että niin kuin loppusuoralla ollaan kääntymässä ainakin opinnoissa. Hyvin on ainakin mennyt tähän mennessä. Mä oon aina kiinnostanut liiketalous, niin sitä kautta mä niin kuin luontaisesti ohjauduin niin kuin tähän niin kuin linjalle ja mä oon niinku aikaisemmalta koulutukselta niin merkonomi, niin sit se on niinku sellainen luontainen siirtymä tähän. Opiskelu silleen on tuntunut kyllä ihan hyvältä, että tuntuu, että kyllä pääsee niinku loppuun asti näissä opinnoissa niinku, ja sujuu, mutta on omia haasteita aina niinku matkassa mukana, mutta ei ole mitään mahdottomia, että pystyy tulemaan niiden kanssa toimeen.